Hei moikka! Kiva kun oot siellä. Mun nimi on Katri ja mulla on täällä kaverina Emma ja Anni. Me ollaan liikuntamotivaattoreita ja me ohjataan nuorille paljon erilaista liikuntaa ja tarjotaan myöskin liikuntaneuvontaa. Ja nyt meidän tarkoitus olisi esitellä teille erilaisia tallenteita, joissa on mukana muun muassa lämmittelyä, lihaskuntoharjoitteita ja venyttelyä, loppujäähdyttelyä ynnä muuta. Sä voit toteuttaa ne missä vaan ja voit valita sieltä mieleisen tallenteen tai sitten ottaa useamman peräkkäin, niin saat oikein hyvän liikuntaharjoitteen siitä itsellesi. Ota kaveri mukaan tai tehkää porukalla, eli teet oman fiiliksen mukaan. Tänään me tehdään lämmittely ja tätä lämmittelyä sä voit tehdä kotona, ulkona, ihan missä vaan. Ja ei ole väliä mikä liikuntasuoritus sulla on siinä tulossa, mutta tää on suunniteltu erityisesti ennen lenkkeilyä. Eli jos oot menossa vaikka juoksemaan tai tekee vähän lenkkeilyä ulos, niin tää on erinomainen lämmittely siihen. Toki voit ottaa myös ihan taukojumppana, vaikka sitten olit sitten koulussa tai missä tahansa luet kokeisiin, niin välillä sitten voit ottaa tää vähän taukojumppana. Mut hei, lähdetään liikkeelle. Sä voit olla paljain jaloin, sukilla, kengillä, ihan mikä sulle sopii parhaiten. Ja olisi hienoa, jos olisit tehnyt semmoisen noin 5 minuutin pienen lämmittelyn, käynyt vähän hölkkäämässä, reipasta kävelyä tai vaikka pyöräilemässä kuntosalilla, niin sulla olisi vähän jo keho lämmin. Mutta jos ei, niin sekin on täysin ok. Me ollaan tehty tässä nyt yhdessä pieni reipas kävely tähän alkuun, joten me ollaan valmiita lähteä eteenpäin. Okei, lähdetään ensin availemaan sieltä vähän kehoa ja sieltä nostetaan polvea ylös ja lähden availlaan lonkkia. Kädet voi tulla rennosti siihen sivulle. Nosta polvi ylös ja avaat sieltä sivulle. Pientä kävelyä siihen väliin tai jos haluat vähän skarpimpaa liikettä, niin voit ottaa vähän sieltä semmoista terävyyttä mukaan. Varsinkin sit, jos oot menossa tästä juoksemaan. Hyvä. Vuorojaloin sieltä rauhallinen avaus. Ja muista, sä voit tehdä kaikki liikkeet aina omaan tahtiin. Hyvä. Kokeillaan sitten toisinpäin. Eli tuot tän ensin tänne sivulle ja sitten sieltä eteen. Eli ensin sivulle ja eteen. Koita pitää kyljet pitkinä. Tukijalka siellä tiukkana. Voit vähän sieltä tukijalan pakaraa aktivoida, niin saat paremmin pysyä sitä tasapainoa. Hyvä, tee kerran vielä. Yes. Sitä vaan vähän jalkoja enemmän auki. Polvesta vähän pehmeyttä. Lähdetään availemaan lantioa. Iso liikettä, iso ympyrää. Hyvä. Ja vaihdetaan toinen suunta. Sieltä pikkuhiljaa herätellään kehoa. Hyvä. Sitten tuo jalat yhteen. Ota täältä polvien yläpuolelta kiinni. Polvesta alas ja lähde piirtämään polvilla pientä ympyrää. Koita pitää selkä suorana. Vähän voidellaan sieltä niveliä ja toinen suunta. Hyvä. Sitten otetaan meidän nilkat sieltä mukaan. Voit ottaa vähän tasapainoa sieltä. Ja lähdet pyörittelemään nilkkaa tai sitten ihan täältä vaan maata pitkin. Eli kun lähdetään liikkumaan, niin on hyvä herätellä vähän niveliä. Niin meidän sitten liikuntasuoritus on myöskin semmoista turvallista. Hyvä, ravistele sieltä. Sitten otetaan ylävartalo mukaan. Pyöristä selkä, tuo ranteet yhteen. Ja sieltä avaa kämmenet ylös, leuka vähän ylös, avaa rinta. Teet sieltä omaa tahtia, vähän polvesta joustoa ja avaus. Hengittelet rauhassa. Hyvä, purista lavat yhteen. Ja vielä tehdään viimeinen. Hyvä. Jatketaan täällä ylävartalon avauksilla. Tuo kädet pitkälle eteen, venytät vähän pituutta. Ja sieltä lähde viemään toisen käden kyynärpäätä pitkälle taakse. Katse seuraa sinne käteen ja palautat eteen. Sama toinen. Eli ikään kuin virittäisit jousipyssyn sieltä
Saadaan hyvä avaus sinne rintarankaan ja sitten pieni pyöristys sieltä ja kurotus oikeastaan sinne pitkälle eteen. Tee omaan tahtiin. Muistat hengitellä samalla. Hyvä. Ja kun lähdetään juokseen, vaikka se tapahtuu jaloilla, niin myös ylävartalo ja keskivartalo on tärkeässä roolissa siinä. Hyvä päästä rennoksi. Okei, sitten siirrytään taas vähän tänne alavartaloon. Ja sieltä työnnä ensimmäisenä oikea jalka tonne eteen. Nostat vähän varpaita sinne ylös. Ja täältä nostat kämmenillä ilmaa ylös ja vaihdat toinen jalka. Kantapää sinne lattiaan ja sieltä nostat. Hyvä. Jatka näin. Koita pitää vähän ojentaa pikkasen polvea, ei tarvi ihan lukkosuoraksi. Saat hyvin sieltä takareisiä, takaketjua avattua. Ja kun nostat varpaat ylös, niin myös pohkeet on siellä mukana. Yritä pitää selkä suorana. Hyvä. Kunnon kauhasut. Ja voit koittaa vähän sieltä alempaa saada vielä. Kurotus, hyvä. Tehdään kerran vielä molemmat puolet. Hyvä. Voit vähän ravistella välissä. Sitten viedään jalat ikään kuin tänne hiihtoladulle niin, että sulla on oikea jalka tuolla edessä, vasen on täällä takana, varpaat osoittaa suoraan sinne eteen. Eppu voi olla ensin vähän täällä takana, sitten työnnä lantio eteen, peukut edellä, nosta kädet ylös ja pikkasen kallistat kylkeä vähän, venytät sivulle ja palautat jalan toisen viereen. Hyvä, tehdään toisinpäin. Sieltä vasen jalka eteen, jalat hiihtoladulle, eppu ensin taakse, puske sinne eteen, pieni kurotus ja palauta. Jatka tätä omaan tahtiin ja täällä takajalan kantapää voi vähän nousta ylös. Saat paremmin sieltä sitä liikettä. Muutama jousto ja kurotus. Hyvä. Saadaan lonkan koukistajiin vähän sieltä avausta koko keholle. Lonkan koukistajat, takareidet on muutenkin tosi tärkeä aina muistaa. Ja varsinkin jos istutaan välillä tuolla koulunkin penkillä, niin vähän availla sieltä. Hyvä, te kerran vielä molemmat puolet. Ja venytä pituutta. Hyvä, päästä rennoksi. Vähän ravista. Hyvä. Sitten muutama aktivoiva liike. Avaa jalat vähän auki, vähän leveämmälle kuin sun omat hartiat. Tehdään muutama kyykky. Ja nyt ajatuksena takana olisi tuoli. Sun pitää istahtaa sinne tuolille. Mut sitten et jää sinne, vaan nouset ylös. Katse pitkälle eteen, selkä pysyy suorana. Eppu taakse ja sieltä ojenna lantio, purista pakarat yhteen. Hyvä, voit tehdä omaan tahtiin. Oot tarkkana, että sulla on polvet, varpaat suoraan eteenpäin. Niin kuin täällä hienosti Annilla ja Emmalla on, niin vähän voi peilistäkin tarkkailla sitä tai pyytää joka kaveria katsoa, että hei, onko mulla polvet, varpaat samaan suuntaan? Pysyykö mun polvet siellä varpaiden takana? Hyvä, muutama vielä. Ja viimeinen. Ja ravistellaan. Hyvä. Nyt on vähän lämmitelty jo jalkoja, mutta nyt otetaan seuraavaksi vielä. Tää liike on tosi hyvä juoksuharjoitteisiin, aktivoi sitä lantion aluetta, joka on tärkeä siinä juoksussa, mutta voi toki tehdä muutenkin. Eli täältä ota askel taakse. Taas jalat on siellä hiihtoladulla, eli ei peräkkäin, ei vierekkäin. Varpaat, polvet suoraan eteenpäin. Ja täältä askel kyykky niin, että sulla on vastakkainen käsi tuolla edessä. Meet alas ja terävästi jalka sinne eteen. Pieni pito. Ja sit uudestaan. Vastakkainen käsi ja terävästi takajalka eteen. Ja niin kuin huomaat, niin vastakkainen käsi on tässäkin edessä. Tee sama puoli omaa tahtiin. Oot tarkkana, että sulla on hyvä pito, tukijalan pakara on tiukka, kyljet pitkinä, katse eteen. Hyvä. Jatka omaan tahtiin. Täältä hyvä, terävä työntö.
Just, ja pieni pito. Katsetta vähän sinne eteen. Tää hyvin tässä oppii tämän lantion kannatuksen ja vähän terävyyttä sinne juoksuun. Hyvä, te kerran vie tää puoli. Hienosti menee Emmalla ja Annilla. Sitten voit vaihtaa vähän sieltä ravistelet ja vaihdat toisinpäin. Jos tuntuu, että tää on haastava, tee ihan rauhassa. Ja muista tosiaan, vastakkainen käsi on siinä alussa mukana ja terävästi vaihtuu. Jos tuntuu haastavalta ottaa kädet mukaan, niin tee pelkästään jaloilla. Kädet voi olla vaikka lanteilla tai ihan vaan mukana siinä. Nämä kädet auttaa tässä tasapainossa. Hyvä. 2 vielä. Meneekö? Hyvin menee. Hyvältä näyttää. Yes, hyvä. Nyt me ollaan hyvin lämmitelty jalkoja. Tää on hyvä harjoite. Sitten otetaan meidän keskikroppaa vähän, että meillä on hyvä pito siellä juoksussa. Seuraavaksi kaikkien suosikkiliike, mittarimato. Yes. Ja sieltä kumarru ensin alaspäin. Hyvä. Lähde käveleen käsillä vähän eteenpäin. Aktivoi sun keskivartalo. Tarkkanat selkäimen notkolle ja sitten kävelet käsillä sieltä jalkojen lähelle. Selkäpyöränä ylös ja uudestaan. Muista, tee omaan tahtiin. Kävelet vaan sen verran eteenpäin, että sulla pysyy siellä hyvin se keskivartalon pito. Hyvältä näyttää. Niska pitkänä. Jos haluat, voit tehdä punnerruksen sinne. Ja jos haluat vähän lisää liikettä, lämpöä, voit nostaa kädet ylös siellä ylhäällä. Ja mennään vielä, sukelletaan sinne vielä kerran. Eli muutama kerta riittää, niin sulla on semmonen hyvä aktivointi, mutta jätetään sitten siihen, niin ollaan valmiita sitten tulevaan suoritukseen. Hyvä. Sitten hei, nilkat on myös tärkeät juoksussa, jalkaterät. Ota semmonen hartioiden levyinen haara, kädet voi olla siinä lanteilla. Muutama päkiöille nousu. Sieltä aktivoi keskivartalo, katse eteen, kyljet pitkinä. Nouset päkiöille, pakarat tiukkana ja rauhallisesti alas. Terävä nousu ja rauhallisesti lasket. Täältä näkyy hienosti, Emma ja Anni näyttää hyviä mallisuorituksia. Ja jos tuntuu siltä, että lähtee tasapaino, niin aktivoi keskivartalo ja tosiaan jännitä pakarat. Sillä sä saat sillä keskivartalon aktivoinnilla niin pidetty aina hyvin sen tasapaino. Hyvä. Vielä 1. Hienosti menee. Yes. Ja sitten ravistellaan. Hei, aletaan olemaan jo aika valmiita lenkille ja mikä tahansa liikuntasuoritus sulla on tulossa tai sit vaan jos halusit vähän vireyttä päivää. Otetaan hei vielä niin, että avaat vähän jalkoja, juurrutat ne sinne lattiaan, pehmeät polvet ja nyt pelkästään ne kädet. Terävät kädet sinne juoksuun, pikajuoksukädet siinä kylkien vieressä. Eli ei täällä sivuilla, vaan terävät nopeet. Hyvä. Muutama. Yes. Eli käsiäkin tarvitaan juoksussa. Hyvä. Ja rentouta. Ja hei, sit jalat mukaan. Oltaisiko valmiita lähteä lenkille? Ja täältä vielä viimeiset pikkuspurtit. Hyvä. Ja sitten rentouta. Ja vielä toinen. Hyvä. Mahtavaa. Me ollaan valmiita. Toivottavasti sulle tuli lämmin olo ja on semmonen vireä olo. Ja me toivotetaan sulle oikein hyvää liikuntahetkeä jatkossakin ja tuu seuraa meidän muitakin tallenteita. Moikka!